Tää kannattaa terveysiteitä laittaa vähän tiukemmin. Hiljattain saattaa olla epävakaa kyyti. Sain sä aikakortin jo? Sain ja oikein ajankin. Aika mahtavaa. On niinku sillä lailla hallinnassa tää. Puolisen minuuttia ois siihen kun... Mä rupeen kellottaa kauan se pysyy se kaasupohjassa. Ai jaha. Viistöistä. 10. 5, 4. Joo, tää oli vähän eri ajassa. Ja mennään. Ja loivasti oikeelle. Kuuluuko sinne hyvin? Joo. Ja vieläkin loivasti oikeelle ylös. Mitä? Kaasua. Sinne vai? Käännä? Ei. Ja loivasti menee. Vähän enempi kääntä. Joo, vedolle. Ja kaasupohjassa. Ja loivasti oikeeta ylös. Ihan vaan sinne nyt annat mennä vaan. Ei kun kaasupohjassa. Iso ja kaasupohjassa. Anna mennä vaan. Tästä sumppaa vähän. Pidät vaan sisällä, nouhätä. Tonne vaan. Ja kaasupohjassa. Ja sitten vähän tiukempi oikee. Ja suoraan täysiä. Ja vieläkin kaasupohjassa vaan. Lyhyt vase ja loivasti oikeeta kaasupohjassa vaan. Sinne vaan. Ja loivasti vasenta, sitten on tiukempi vasen. Tossa vasta. Ei ihan mennyt kertajarruun. Ei ihan. Loiva oikein. Ja vähän enemmän pitkä vasen. Joo, sinne vaan. Kaasupohjassa vaan. Joo. Ja vasen laita yli. Se oli muistaakseni joku 4 ja sitten vähän tiukempi vasen. Ja sinne vaan sinne kaasupohjassa jo. Loiva vasen ja loiva oikea ylös. Kaasupohjassa menee. Menee kaasupohjassa. Ja vielä vaan loivasti saa kaasupohjassa mennä. Ja loivasti vaan sinne. Ei, tää vähän kääntää ehkä. Ja loivasti. Ja kääntäisikö sitten? Kääntää vähän enemmän. Sinne vaan ja kaasulle jo. Kaasulle ja käännyt vaan sisään ja kaasulle. Ja kaasupohjassa menee yli siitä. Oikealle loivasti. Ja nyppyjä ei ole kovin paha vase. Sinne vaan. Ja loivasti oikeeta. Vähän kääntä. Kestää mennä kaasupohjassa. Sinne vaan. Loivasti oikeeta ja nypyltä loiva vase. Ihan loiva. Anna mennä vaan. Ei. Ei vaan me. Ei vaan vittu me. Maalit oli tullut nuotituksen jälkeen tohon. Joo. No. Yli ja vaan ja loiva vasen. Yli vaan ja loiva vasen. Ja yli vaan. Sinne vaan. Ja vaan. Sitten lyhyt vasen yli. Ja lyhyt vasen yli. Kaasupohjassa vaan. Ja sitten on tiukka vasen tästä. Sä ei ollut huomannut sitä. Ei oo pahoja nää mikään. Vähän kiristää, mutta sinne vaan. Käännät sisälle vaan. Kaasupohjassa vaan. Sinne vaan. Itte pitäis tehdä kai. Pitäis olla oma ratti tässä. Ja oikeeta. Ja toi kääntää mun mielestä vähän enemmän. Se on pitkä. Joo, kääntää, mutta ei mitään hätää. Ratilla ja kaasulla pitäis mennä näitä. Ja oikeeta lisää. Tuleekos nyt se Pinomäen paikka? Eks oo tää? Joo, sinne vaan sisään. Anna mennä vaan sisältä. Siellä ei oo mitään. Ennen ollut ainakaan. Ja oikeeta. Väkeä jo. Mikähän tässä nyt piti olla sitten? Ei tässä oo mitään. Ei mukaan mielestä. Ja vasenta. Ja oikeeta. Ja puskan vierestä vasenta.
Ja vähän tiukempi oikea pitkä. Asenta kaasupohjassa vaan. Ja loiva oikee yli, loiva oikee yli. Ei se mihinkään vittu käänny. Ja vaan sen vähän kireempi. Ja sinne vaan jo vedolla, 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 vedolla. Ja suoraan menee, kaasupohjassa. Ja loivasti vasenta alhaalta sinne vaan. Sinne vaan, sinne vaan, sinne vaan, älä nosta. Ja loivaa vasenta, tosi loiva. Ja loiva oikee. Kaasupohjassa voi mennä oikeenkin vielä. Sinne vaan ja käännät vaan. No vähän ehkä kiristää. Ei ainakaan tarvitse tähän nostaa. Ja loiva vasen. Ja niin vaan maaliin päästiin. 5.13. Ootsä kova ajan hei. Ketjuri. Ei se hyvin mene. Mutta vittu just tota mä meinasin. Tota mä tartten. Älä nyt vitu napina nosta. Niin se määräys olis. Joo. Eli huoltoajas...